Hei vaan kaikki ihanat! Tänään on 29. joulukuuta. Helmet-lukuhaasteen julkaisuun on 10 minuuttia ja mua jänskättää ihan sikana. Tämä on ehdottomasti joulukuun toisteksi ihanin asia heti joulun jälkeen. Tosin jos joulu on tosi huono, niin silloin tämä on paras asia. Silloin kun tämän julkaisusta ilmoitettiin, niin siinä luki, että luvassa on jälleen tosi hyviä haastekohtia ja kivan erilainen haaste kuin aikaisemmat, kuten yksi lukuhaasteen Facebook-ryhmän moderaattoreista totesi listan nähtyään. Joten tämä kiinnostaa ja jänskättää tosi paljon, että millä tavalla se on nyt sitten erilainen. Ihanaa, kun uusi vuosi alkaa ja jotenkin tammikuun alun lukemiseen liittyy jotenkin ihan erilaista taikaa kuin koko loppuvuoden lukemiseen. Mutta joo, tervetuloa seuraamaan minun Helmet-lukuhaasteen julkistamistilaisuutta. Kaivanpa täältä sen sivuston valmiiksi. 11.59! Mä en ikinä tiedä, että missä mun pitäisi olla odottamassa kello 12. Facebookissa vai täällä tapahtumat ja vinkit sivulla vai minne se tulee? Kello on 12. Kello on 12. Kaikki seis. Missä se on? Helmet-lukuhaaste on julkaistu! Uudessa Helmet-lukuhaasteessa perehdytään supersankareihin, kansalaisaktivismiin ja historiallisiin tapahtumiin. Osallistujat pääsevät myös pohtimaan, millaisen kirjan tapahtumissa haluaisivat olla mukana. Noniin. Kirjassa yhdistetään faktaa ja fiktiota. Varmaan ehkä joku jonkun elämään perustuva fiktio. Kirjassa jää tai lumi on tärkeässä roolissa. Tärkeässä roolissa? Ei vaan, että siellä on sitä, vaan että se on tärkeässä apua. Kirja, jonka tapahtumissa haluaisit olla mukana. Kirja, jonka tapahtumissa et itse haluaisi olla mukana. Kirjassa sairastutaan vakavasti. Kirjan on kirjoittanut sinulle uusi kirjailija. Tähän tulee tosi paljon kohtia. Kirja kertoo ystävyydestä. Kirjassa löydetään jotain kadotettua tai sellaiseksi luultua. Vaikee! Kirjan päähenkilö kuuluu etniseen vähemmistöön. Kirjan nimi on mielestäsi tylsä. Tää on hyvä. Kirjassa tapahtumia ei kerrota aikajärjestyksessä. Niitä on aika paljon. Runokirja, joka on julkaistu 5 viime vuoden aikana. Mulla on kevään odotetuimmissa uutuuksissa ainakin 1 tai 2 runokirjaa, joten ei hätää. Lasten tai nuorten kirja, joka on julkaistu 2000-luvulla, erittäin hyvä. Kirja kertoo historiallisesta tapahtumasta. Mä tuun niin lukea jotain toisen maailmansodan kirjoja. Kirja käsittelee aihetta, josta haluat tietää lisää. Kirjan luvuilla on nimet. Vitsi, miten hyvää! Ihan superhyvä! Kirja on aiheuttanut julkista keskustelua tai kohua. Kirjan on kirjoittanut toimittaja. Laura taisi arvata tämän oikein. Joo, se lukee tähän Johanna Vehkoon oikeusjutun. Kirjassa on vähintään 3 eri kertojaa. Kirjan hahmoilla on yliluonnollisia kykyjä. Kirja liittyy lapsuuteesi. Pitää uudelleen lukea jotain. Kirja sisältää tekstiviestejä, sähköposteja tai somepäivityksiä. Tämmöiset on yleensä hauskoja lisäyksiä kirjoissa. Pieni kirja.
sivumäärältään vai kooltaan? Ehkä ihan sama. Kirjan on kirjoittanut Lähi-idästä kotoisin oleva kirjailija. Kirjan nimessä on ilman suunta. Jos kirjan nimessä on lounas, mutta sillä tarkoitetaan ruokalounasta, niin käykö se? Kirja liittyy kansalaisaktivismiin. Kirja on suositellut toinen lukuhaasteeseen osallistuva. Todella hyvä. Kirjan päähenkilö on alaikäinen. Kirjassa kuvataan hyvää ja pahaa. Kirjassa muutetaan uuteen maahan. No en ole kyllä tämmöisiä hirveästi lukenut. Kirjassa on jotain sinulle tärkeää. Kirjassa rikotaan yhteisön normeja. Kirjan tapahtumat sijoittuvat Afrikkaan. Kirjailijan nimessä on luontosana. Mun nimessä on luontosana. Kirjassa on oikeudenkäynti. No niin, nyt Lauralle tulee ongelma, että kumpaan kohtaan se sen laittaa. Jodi Picoultin kirjoissa on yleensä aina joku oikeudenkäynti. Tai tuntuu, tosi usein. Mulla on yksi kirja sieltä tuolla hyllyssä. Kirjassa seurataan usean sukupolven elämää. Sukupolvi, tämmöiset romaanit on ihania. Kirjan kansi tai nimi saa sinut hyvälle mielelle. Kirjassa toteutetaan unelma tai haave. Novellikokoelma. Mä luin tosiaan yhden novellikokoelman tänä vuonna. Toivottavasti löytyy joku parempi seuraavalle vuodelle. Kirja kertoo maasta, jota ei enää ole. No näitä nyt ei varmaan ihan hirveästi ole. Tai että tämä on varmastikin täsmä haastekohta. Sarjakuva tai kirja, joka kertoo supersankarista. Vaikee. Kirjassa asutaan kommuunissa tai kimppakämpässä. Voisiko tähän lukea sen Beth O'Learyn kirjan? Mulla jäi se äänikirjana kesken. Kirja sopii ainakin kolmeen haastekohtaan. Helppo. Kirjan nimessä on kaupungin nimi. Palkittu esikoisteos. Voi ei, tämmöiset on kamalia, mikä liittyy jotenkin johonkin palkintoon, koska sitten siinä käy silleen, että joka ikisen kirjan, kun saa luettua, niin se kirja pitää googlata ja katsoa, että mitä palkintoja se on saanut. Ja tässä kohtaa pitää googlata, että onko se sen kirjailijan esikoisteos ja onko se saanut palkintoja. Kirjan kannen pääväri on punainen tai kirjan nimessä on sana punainen. No tuossa olisi tammikuulle tulossa punainen kirja heti. Kaksi kirjaa, joiden kirjoittajat kuuluvat samaan perheeseen tai sukuun. No voisi ehkä lukea sen Röngän ja mikä se sen isän nimi oli, Tammisen kirjan. Kirja on julkaistu aivan kun on niinku kaksi eri kirjaa. No niiltä voisi silti lukea. Mutta mä en kyllä ehkä halua lukea hänen seksuaalisten ongelmien kuvausta. Kirja on julkaistu vuonna 2022 ja kirjaa on suositellut kirjaston työntekijä. Erinomainen lista. Ei ole yhtään semmoinen olo, että olisin kauhuissani. On jotenkin tosi kivoja kohtia. Olen erittäin tyytyväinen. Kiitos järjestäjille. Inspiroivaa. Ihanaa. Nyt mun pitää avata tietokone, ladata uuden haasteen taulukko ja katsoa, onko sinne tullut jotain muutoksia. Ja sitten plärätä ehdottomasti omia kirjoja, että mitä voisi minnekin laittaa. Ihanaa! Todella hyvää kirjavuotta ja Helmet-lukuhaastetta teille kaikille. Kiitos, kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!